Hello, no joo. Tämä peli tässä taustalla, tämä MSP, ei kyllä vaikuta siihen. Mä viimeinkin löysin tällaisen mukavan ihanan sovelluksen kautta jutun, jolla kuvata. Ja no, mä nyt tässä on, ainakin äsken, mä tein sen videon, jolla mä harjoittelin. Ja mä niinku nyt periaatteessa vaan niinku ilmoitan, että kanavani tuli niin, joo, silleen, että mä teen kanavan, joka mulla on jo, tai oikeastaan mä voisin luoda ihan uuden. Joo, mä luon ihan uuden. Mulla ei tällä hetkellä sitä ole, kun nyt kuvaan. Mä kuvaan nimittäin esittelyvideota, ja siis kaikki mitä mä teen tässä taustalla niin ei ollenkaan liity siihen, että niinku minä olen Viku, Nipsu, Roasti, vähän kaikkia CC30, mitä ikinä nyt onkaan, mulla on vähän kaikkia nimiä. Että mä nyt kerron ainakin sen, että jos mä saan jotain pelejä ladattua, niin mä niinku, no mähän niitä nyt tietysti pelaan, mä kuvailen niitä ehkäpä tänne, ja tän pitäisi ottaa ääni, niinku ottaakin, joka on hyvä juttu. Toivottavasti mun raaputus ei kuulu, mä raapin jalkaani, mulla on jalat tänne sääskiä. Sääskiä kuin siis sääsken pistoksia. Ja no, sinänsä silleen, että mä pelaan nyt ainakin Minecraftia. Mä pelaan netissä vähän kaikkia pelejä, vaikka Agar Iota. Mä kirjoitan nyt tuohon, koska huvittaa. Joskus teen ehkä vielä video. Se tuli yhtään aivan sama. En nyt välitä siitä. MSPstä. Ehkä, jos mä saan lahjoa jotain, mä teen jostain paikasta. Ehkä kommenttivideoita. Ehkä. Sekään ei ole kanskaan varma. Jos tää facecam näkyy, niin mä teen sille jotain. Yritän olla huumorillinen. No, tuntuu jotenkin tyhmältä puhua yksikseen. Silleen mä katon koko ajan selän taakse. Tuntuu, että täällä on joku muukin. Sitten silleen mun veli Teemu tulee kotiin ja kuulee, että mä puhun täällä näin ja miettii, mitä ihmettä. Mä saatan joskus myös kiroillakin. Se on salaisuus. Ei saa kertoa kellekään. Ja no, joo. Mä saatan pelata joskus multiplayerillä. Silleen, että mulla on hehkulamppu ja hennaa. Mulla on serkku ja serkun kaveri mukana. En niille kuitenkaan kerro. No, ehkä mä kerron. Ja no, periaatteessa kaikista peleistä, mitä mä pystyn. Haunted House ja jotain MMO-pelejä. 1001 peleistä jotain kai. No en minä tiedä. Mut jotain random pelejä kuitenkin. Et siis mä en yhtään tiedä. Mä toivon, että kukaan ei välitä tästä taustalla olevasta pelistä tai tuosta MSVstä. Se ei ole se pääjuttu itse asiassa. Ja no, mä nyt ensinnäkin tykkään siitä. En tykkää siitä, kun tykkään siitä. Minä tykkään siitä, että maailma on tällainen, että löytyy tällaisia välineitä, joilla voi nauhoittaa nätisti. Koska mulla on ollut ongelmia löytää tämmönen aika paljonkin. Ja mä nyt löysin. Kiitos. Joku mä katson hetki pieni. Tuolta. Mä en tiedä näkyykö tää mun toinen sivu tällä hetkellä. Mut hetki pieni.
Hei hei Oulu. En tiedä kuuluuks toi. Mutta ei oikeesti epäsairaana. Joo, niin tämä minimailta mä katoin tän. Sariikka. Kiitos Sariikka. Mä kopioin sulta tän ohjelman. Mä olen hyvin kiitollinen, että löysin videosi. Niin Sarikka tosin, jos joskus tapaan sinut jossain, niin toivon, että meistä tulee ystäviä. Täällä MSP:ssä. Olisi ihanaa, koska olen onnellinen, koska sinä olet olemassa. Jos en olisi nähnyt sitä videotasi, jossa mainitsit siitä, ja en olisi mennyt katsomaan sitä, niin olisin hyvin, hyvin pulassa. Mutta mä oon nyt periaatteessa höpöttänyt potaskaa tässä koko ajan, että anteeksi, jos ei ole mitään kiinnostavaa. Mutta joo, minä nyt teen sen kanavan millä ikinä nyt sattuukaan. Mä en yhtään tiedä, miten tulee menemään. Kuitenkin kaikki menee ihan läpäältä. Tää on ihan vain helvettiä. Että joo. Mä en välttämättä ikinä tee mitään postavideota tai tämmösiä. Et jos minusta nyt hyvä tubettaja tulee, niin mä saan niitä faniposteja, jos ikinä saan, tuskin saan. Niin sitten jos mä saan silleen, niin jos mä saan silleen fanipostia tai jotain tämmöstä, niin mä toivon, että se on asiallista fanipostia. Ja sit kun mä asun omilla, niin sit mä varmaan teen fanipostia. Tai no omillani parhaan kaverin kanssa. Sitten molemmista tulee tubettajia ja sitten me tehdään kuitenkin joku yhteinen kanava. Ja sitten me tehdään silleen 2 kansiota sinne. Että minun ja hänen. Ja sit silleen multiplayerit. Hänellä on ihana hiukset. Minä rakastan punaisia ja mustia hiuksia. Haluan ruskeat, minä saan ruskeat. Olen onnellinen, 61. Älkää välittäkö numerosta, mä mietin mikä tää on. Nede. Ehkä. En mä tiedä onko toi edes netti. Mut joo. Niin. Toivon, että kovin moni näkee tämän, jotta voisi hyvinkin tietää minusta. Joo. Oli yllättävää. Tän on ainakin ensimmäisen videon parissa. Jos tää kuitenkin vaan menee jonnekin salaisiin tiedostoihin. Kukaan ei ikinä näe tätä. Minä aloitan tyhjältä pöydältä. Eiku, jotenkin kuitenkin. Mutta hei sulle Lara ja nähdään joskus toista ehkä. Jos tästä mitään tulee. Ja saatan seuraavaksi Minecraftista Skywarsia tai pari jaksoa. Hehe. Tästä se lähtee. Toivottavasti. No, mutta jos nyt ikinä kukaan näkeekään tätä videota tai jotain seuraavista mun videoista, niin toivon, että subaatte mua ja ehkä nyt 10 laikkia olisi ihanaa. Jos menee enemmän, niin olen todella iloinen, koska nyt mä tiedän, että moni on katsonut tämän. Mut joo, tässä nyt 9 minuuttia kohta, mutta mä en tiedä, pitäisikö vetää 10 vai 9 minuuttia. No, aika kuluu nopeasti ja en mä tiedä mitä muuta puhua ja näin. Tämä on ollut unelmani. Olen unelmoinut tästä pienenäkin. Ja toivon, että kun näin sen Charles Monkeysin, niin mä ajattelin, että mustakin tulee isona tämmönen joku hyvä tyyppi, joka tubettaa. Tai sitten musta tulee joku Miss Suomi. Miss Suomi-idea on ehkä nyt vähän tyhmä. No en mä sinänsä kyllä lihava ole, mutta en mä halua sinne keskelle ihmisiä. Mulla on hirveä ramppikuume, jos joku random hyppä tulee siinä. Tai no, jos minusta tulee random hyppä, kirjaudu ulos. Joo, mä otan nää pois.
Oh my god. Kirjaudu sisään. Tuo jos näkyy tuo Janish Studio, niin se meni menkään. Se voi kakka, mitä tehdä jotenkin sensuroida toi. Oi. Mut joo. Minä vasta aloitan jo hetikin sen tekemistä, mutta no 10 minuuttia, kohta 11 minuuttia. Minä aloitan tekemään tiliä, joten no, minä painan sitä etuudesta. Mutta joo, nähdään jonkun toisen videon parissa ja kiitos jos näit tämän. 10 like on kiva, jos pystyy. Ja supatkaa. Nähdään!